Atletico Kumpula on ensinnäkin tämä yhtiö, joka koostuu näistä lahjakkaista ja mukavista ihmisistä, jotka tässä ympärillä on. Muuttaa sen takaisin tänne lapsuuden syntysijoille, niin Kumpulaan, niin alkoi tulla tämmöisiä kappaleita, jotka halusin itse laulaa ja tehdä vaihteeksi jotain semmoista, mikä on ikään kuin täysin omaehtoista, just sellaista musiikkia, kun mä haluan tehdä. Eipä toi paljon haittaa, vaikka ihmiset ehkä sitten liittää meihin jotain sanoja, niin kuin luomu tai joku lähimusiikki ja muuta, että nyt on vaan meidän markkinointikoneiston keksimiä termejä tuohon. Nousta niin kuin paperilyhty tuu.